Morjesta kaikille sinne rodun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkan toista puoliskoa miksi vuoden osion kohdalta, kun aiheena on herra Peter Jackson. Edellisellä kerralla tosissaan käsittelimme hänen alkuaikojen splatter-elokuvia ensimmäisestä draamateostaan ja sitten pari muuta elokuvaa, joissa toinen oli mokumentti kautta ehkä maailman hienoimpia huijarielokuvia. Ja sitten viimeisestä oli ennen tähän aikauteen siirtymistä elokuva nimeltä Kummituskoppla, jossa Michael J. Fox näki kummituksia ja taisteli viikaten miestä vastaan. No mutta kuitenkin, kun tätä matkaa sitten jatkoin Kummituskoplan jälkeen, olin hyvinkin semmoinen skeptinen aluksi, että miksi minä haluaisin juuri katsoa uudestaan Kuninkaan paluut sun muut. No, mä ajattelin tehdä sen takia sen, koska mä en ole koskaan katsonut näitä silleen fully in motion niin sanotusti, eli en ole katsonut putkeen näitä. Ja se oli semmoinen prosessi, jonka kohdalla olin hieman, että tuleeko tästä mitään. Ja täytyy sanoa, että näin ihan suoraan sanottuna en ole ikinä pitänyt näin paljon elokuvista. Tai elokuvien katsomista ylipäätänsä, kun mä katsoin nämä elokuvat putkin. Ja se johtuu varmaan siitä, koska mun oman suosikin trilogian kautta aikojen on tosissaan Three Flavors korjattu trilogia, mihin kuuluu Shaun of the Dead, Hot Fuzz ja The World's End. Ja mä myös tykkään alkuperäisestä Star Wars trilogiasta. Muun muassa tykkään Dark Knight trilogiasta tykkään. Ja Toy Story trilogiasta, kyllä mä laskan neljännenkin siihen mukaan, vaikka periaatteessa on kuitenkaan sijastin alla trilogia, mutta whatever. Ja sitten mä myöskin tykkään, mikähän muu on semmoinen trilogia, mistä mä tykkään niin kuin in full. Ja niitä on sitten kaikki onkaan. Niitä on normaan monenlaisia trilogioita, mutta anyway. Mutta kuitenkin ennen tosissaan tätä kyseistä Lord of the Rings-trilogiaa tosissaan, niin yksi semmoinen suurimpia niin kuin tämmöisiä tunnettuja franchise-juttuja oli siis Star Wars. Ja Star Wars oli aika pitkään semmoinen niin sanottu hyvin tunnettu semmoinen franchise, mikä oikeastaan tähän mennessä on kerännyt jo aika paljon fanilta vastakaikua siihen suuntaan, että Disney älkää ikinä koskaan enää Star Warsin, koska teillä ei mene yhtä hyvin sen kanssa, tai sitten, että hei, Mandalorian on ihan vitun hieno sarja. Ja mä kuulun sen toisen puolen. Mutta anyway, kauan kuitenkin ennen sitä, niin toi Peter Jackson tosissaan oli just semmoinen mies, joka niinku käytännössä katsoo mun mielestä teki ihmeellisestä, mahdottomasta ihmeellisen lopputuloksena kaikkineen, koska hän kuvasi nämä kaikki Lord of the Rings putkeen noin 16 kuukauden prosessina. Ja ei olisi ikinä oikeastaan siinä mielessäkään voinut uskoa, että koska mä en ole itse, mä myönnän rehellisesti, että mä en ole ikinä lukenut itse koskaan Tolkienin näitä kirjoja. Enkä häpeä tätä edes myöntääkään, koska mä tykkään lukea kirjoja, mutta mä en ole semmoinen, joka niin uppoutuu kaikenlaiseen. Että ainoa, mikä mulla on niin kuin oikeasti prosessina voisi olla tähän kohtaan se, että mä jonkinlaisen hyvän tietyn painoksen voisin saada tästä koko tarinasta oikeasti, että mä voisin lukea tätä kunnolla sitten. Mutta mä tarvitsin siihen paljon aikaa. Viimeisimpiä kirjoja, mitä mä oon koskaan lukenut, oli Elämäkertoja. Ne on hauskaa lukea enempi, mutta mä kyllä haluan jossakin vaiheessa uppoutua myös fiktiivisempään maailmaan. Mutta mä en kuitenkaan tarkoita sillä tätä, että mä väheksyisin mitenkään tolkkia niitä tekstejä tai saatikka tällä tavalla, koska mä kuitenkin haluaisin jossakin vaiheessa perehtyä myös tähän Silmarillionin, mistä aika moni tykkää. Ja siihen, mistä kertoo, ja mä tossa silloin, kun katoin Leffahullun podcastin haastattelun liittyen Dome Karukoskeen, on muuten mahtava haastattelu, käykää tsekkaamassa, niin
niin, niin siellä tosissaan puhuttiin tästä Tolkienista ja kaikista tämmöisestä. Ja mä tavallaan vähän veikkaan, että mä just haastattelu sattuu, mutta meikäläisenkin vähän niin kuin sille innostumaan, että miksi mä en ole katsonut yhtään mitään näitäkään loppuja pitkään aikaa. Mä ajattelin, you know what, let me just try it again. No puhutaan kuitenkin silleen näistä elokuvista ihan silleen sisällöllisesti, mitä mä näistä mieltä olen niin kuin omasta mielestäni. Ja moni varmaan ihmetelee tosissaan Instagramin ja Facebookin kautta, ketkä mua seuraa sitten, että minkä takia mun pistet oli semmoisen niin, niin oudon vinksaleita niin kuin silleen mun mielenmakuisesti, kun mä tein tätä maratonia, että niin kuin minkä takia vasten kuninkaan paluussa se 10-10, no siihen on pikku syysä tässä tämän, niin kuin silleen suunnallisessa muodossa, if you will. Tosissaan mun ensimmäinen kosketus Peter Jacksonin elokuvaan tosissaan lähti tietenkin tästä ekaassa Taru Sormusten herrasta Sormuksen herritarit elokuvan kautta. Ja mä näin tän elokuvan tosissaan silloin, kun mä olin vielä sulla yläasteella tässä meidän luokkahuoneistossa, niin tämä kyseinen elokuva tosissaan tuli sitten nähtyä sieltä niin kuin VHS-muodossa. Ja mä olin silleen, että okei, mielenkiintoinen leffa, mutta mä en koskaan katsonut sitä sen jälkeen sitten kokonaisesti, koska meillä oli vielä semmoisessa fantasiavaiheessa oikeastaan ollenkaan. Mulla oli siihen aikaan jo komediat ja action-leffat ja tämmöiset muut semmoiset jutut, niin kuin mun juttu, mutta mun fantasiamoodi lähti varmaan just näitä Lord of the Rings jälkeen niin kuin sille vähän niin kuin laukaa, että hei, mä kokeilen myös näitä kanssa sitten. Ja sieltä on muutama hyvä oma helmi löytynyt, mistä mä oon tykännyt, muun muassa Princess Bride ja Labyrinth ja olisiko vielä, no ehkä nämä tietenkin, mutta on niitä muitakin, mutta joskin vasta niistä vähän myöhemmin. Mutta tosissaan, niin, täytyy myöntää niin kuin pitkän vuoden jälkeen katsottuna, että tämä oli mulla varmaan niin kuin ensimmäinen kerta, mä katsoin nämä putkeen, niin mä olin nähnyt kyllä Extended Cutin tuosta Kuninkaan paluusta. Mä muistan sitä aikaa niin nihkeästi. Mutta moni sanoi, että kato Extended Cutin. Mä olin silleen, että no, okei, voi katsoa jossakin vaiheessa. Mutta mä en ole semmoinen true fan. Mä tykkään näistä elokuvista. Mulla tää trilogia on tällä hetkellä mun, olisiko mun niin sanotusti top trilogia-elokuvissa, niin varmaan siellä, no olisiko siellä 2 tai 3 vähintään. Ja joo, varmaan Three Flavors Gordon trilogia pysyy ykkösenä, ellei sitten joku muu trilogia tuu joku päivä ja sano silleen, että you know, Bill, hold my beer, this is the best trilogy you're ever gonna see. Mut kuitenkin tää on semmoinen in the kärjessä kuitenkin. No siis nämä on, kaikki on upeita elokuvia. Siis joka ikinen elokuva, nämä kaikista 3 elokuvasta oikeasti vetää semmoista niin kuin, näistä huomaa sen, että koska kaikkihan tietää sen tosissaan Tolkienin perikunta ja nämä jälkeläiset eivät ihan oikein tykkää siitä, että heidän JR-tekstejä lähtee tekemään mitään sen isompaa teosta. Ja ymmärrätte vähän se, että joillekin alan niin kun, legendoille tai tämmöisille on hirveän semmoinen niin sanottu, että ihan sama sooti tähän mun teoksesta jotakin, mutta en mä tuu katsomaan sitä. Huom, Alan Moore, yksi on semmoinen, joka hieman vähän höperöitynyt viime aikoina, mutta anywho. Mutta kuitenkin Peter Jackson teki semmoisen, mitä oikeastaan kukaan on myös voinut uskoa edes villeimmissäkin ajatuksissa, jopa hän ei itsekään, että hän olisi tehnyt tämmöisen suuren saavutuksen, joka teki vuonna 2003, korjaan 2004 Oscar-illassa jumalattoman pyyhkäyksen, siis sweepas kaikki 11 ehdokkuutta yhdessä illassa. Ja nämä oli mun ensimmäistä kertaa, kun mä katsoin Oscareita, ja mä jätin siinä puolessa välissä gaalan kesken, ja mä menin nukkumaan, ja aamulla mä herään, mä katson teksti-tvtä. Tiedätkö, se on semmoinen teksti-tv, se on semmoinen paikka, missä on kaikki värillisesti semmoisessa mustassa blankkiruussilla. Se on hienon näköinen paikka, käykö joskus kokoelmassa sitä, niin. Niin mä olin siellä, että wow, 11 Oscaria, holy shit, that's amazing. Mutta mä en koskaan katsonut leffaa, mä olin vaan, että okei, leffa voit 11 Oscaria, mitä hienoa tässä sitä on. Ja lähdetään silleen niin kuin palapalata kreittaamaan, mitä mä tykkään näistä elokuvista näissä kaikissa. Eli kun mä en kaikki leffoisille individuaalisesti läpi, en välttämättä, mä kuitenkin annan semmoisen niin kuin oman perspektiivin, mikä näistä tekee niin hienoa.
Ja mitkä hahmot on vähän semmosia, I didn't like this guy at all. Koska mä sanon, okei, okay, nää on hyviä elokuvia. Mitä mä sanon hyviä? Koska hyvä on vähän silleen niinku, it's okay movie, vaan niinku nää on oikeesti upeita teoksia. Nää on kaikki upeita teoksia. Nää kaikki kolme on upeita teoksia. Paitsi Hobbitit, sorry, mä en tykkää niistä. Niin paljon kuitenkaan, mutta se on ihan fine. Okei, okay, mitä mä harjoittelen eteenpäin? Nämä on tosi hienosti tehtyjä elokuvia. Siinä maussa, että oikeasti näihin on käytetty ihan helvetisti aikaa. Nehän aloitti tekemään Hobbitonia, voiko muista mikä se on se oikea nimi, Kontua lähti tekemään alkuajoista ennen tätä leffan tekoprosessia, missä onko se vissi 99 rupesi rakentamaan tätä paikkaa, että se näyttää elävältä, niin kuin että se olisi elätty paljon. Paljon eläväisemmältä paikalta. Ja sekin, että miten Jackson oikeasti on ottanut semmoisen aikamoisen riskin lähteä kokeilemaan just tätä tietokoneaikauden niin kuin muotoa, muokkaan tästä leffasta juuri semmoisen, mikä niin kuin oikeasti näyttää komeita niin kuin tietokoneella tehtyinä. Ja kun verrataan vaikkapa prequelille Star Warsista, joka tehtiin 99 ja vuoden 99 ja 2005 välillä, niin ne oli semmoista aikaa, jolloin oikeasti kaikkiin tämmöisiin skifi-fantasian höpsöttelyä oikeasti käytettiin aika paljon CG-tä aikaan, koska Jurassic Park ja mahdollisesti myöskin varmaan ehkä Young Sherlock Holmes. Niin ruvettiin tekemään tämmöisiä, niin kuin, hey, we can make big worlds now with computers, man. Computers! And yeah. Ja verrattuna siihen, mitä prequel tosissaan teki Star Warsissa, se on oikeasti semmoisia, niin kuin, niissä on tosi hienosti luotu maailmat oikeasti. Mä tykkään niistä maailmoista. Muutoin leffat on ihan, it's fine, etenkin Sithin Ghost on mun lemppari, kun trilogia sieltä päin. Mutta se, mitä oikeasti Jackson teki tähän asti sitten, vielä samaan aikaan, kun tehtiin vielä Kolonien hyökkäystä ja Sithin Ghostoakin tässä yhteydessä, tosin Kolonien hyökkäys tehtiin, niin kun, muistaakseni taas tämän välissä, näiden trilogien välissä, kun taas sitten 05 tehtiin se tasissaan tämä viimeiset Sithin Ghosto. Ainakin siihen vuoteen se kuitenkin valmistui, niin Jackson teki tästä keskimaasta oikeasti semmoisen tosi elävän tuntuisen paikan. Ja mulla on sellainen pakollinen tunnustus kaikille tähän samaan muotoon, että se mitä Jackson on tehnyt tähän mennessä elokuvia, ennen kuin hän teki Lovely Bonesin, hän on tehnyt kaikki elokuvassa Uudessa-Seelannissa. Hän teki Bad Tastein, Feeblesin ja Brendanin Uudessa-Seelannissa, samoin myöskin Heavenly Creaturesin ja samoin myöskin Forgotten Silverinkin ja uskota älkää kyllä, kummituskoopalle kuvattiin kanssa Uudessa-Seelannissa. Se voi näyttää ihan normaalilta jenkkiläiseltä semmoiselta rannikkokaupungilta, mutta ei, se on oikeasti Uutta-Seelantia ja sen kyllä tunnistaa, kun semmoisia hieman mutkeroisia teitäkin löytyy sieltä, mitä löytyy myöskin Brandedissä ja muistaakseni taisi olla Bad Days kanssa. Ja ai niin, kyllä tuun puhumaan King Kongistakin, don't you worry. That's a good movie to review too. Mutta kuitenkin niin, Sormuksen herrintarista, kuninkaan palusaista kuitenkin näitä elokuvia katsellessa oikeasti tuli semmoinen fiilis oikeasti, että mä haluaisin oikeasti katsoa tämän vielä uudestaan, koska tässä oikeasti on jotakin niin hienoa oikeasti tämmössä uudelleen katsomissa näitä elokuvia kohtaan. Etenkin siinäkin mielessä, että miten erilaista oikeasti oli katsoa, miten Jackson verrattuna varhaisempi teoksen oikeasti teki näistä eeppisen näköisiä teoksia. Ne on oikeasti tosi isoja eeppisiä teoksia. Etenkin alkukohtaus, missä on Sauron ja nämä muut soturit tosissaan taistelee keskenään toisiaan vastaan, on komean näköinen taistelukohtaus. Plus siitä sitten tämä itsetarinan kulku, sitten missä tilanteessa tämä sormus pitää viedä sinne tuomiovuorelle. Ja aika moni kritisoi. Mä muistan, mitähän mä katsoin nostalgiakritiikin video, missä puhuttiin näistä dumb Lord of the Rings moments, I don't care anymore. Mutta etenkin sielläkin oli niinku tommonen analyysi siitä, minkä takia ne kotkat ei voinut tehdä sitä pienen sormuksen, mutta siihen kuitenkin looginen selitys, koska whatever. Mutta mun mielestä kuitenkin oli hienoa oikeasti tehdä silleen, että mikä Tolkien oikeasti itse varmaan sen järkeli kunnollisesti on se, että
vaikka ne kirjat on lukenutkaan, niin siinä oikeasti käydään tämän matkan aikana niin tietysti tosissaan Samin ja Fronen kuin ystävyyttä kanssa käydään lävitte, joka joillekin saa, mun silmiinkin se vähän tuntuu vähän siltä niin odotu, kun ne puhuu sen toisesta kohta, ja Astri katsoo toisen sen. Mä oon silleen niin whatever. Se on vaan niin semmoinen, it's a thing. Ja mutta ensimmäisestä leffasta oikeasti eteenpäin huomaa, että tässä oikeasti ruvetaan rakentamaan semmoista kunnon niin kuin maailmaa oikeasti. Hahmot on kiinnostavia. Mä tykkään lavaista tässä elokuvassa tykkäsin ja sitä, miten oikeasti nämä tehostekin toimii silleen, että Gandalf on semmoinen jumalattoman korkea kaveri ja on pitänyt semmoisen hirveitä käppänöitä, niin kuitenkin se eroottuvuus, jos oikeasti on kuvattu täydellisesti, se on tosi komeita first perspective käyttö oikeasti pitkään aikaan, jota myös hyödyttiin myös hopiteissa, mutta later. Ja ja muutenkin mä tykkään siitä, miten nämä elokuvat oikeastaan ei millään tavalla ottaa itseään liian vakavasti. Mutta siinä tässä kuitenkin huomaa sen, että miten niin kun, nämä on varmaan ihan mielenkiintoisia tekstejä oikeasti tehdä vähän muutoksia. Mä luin jotakin muutosasioita liittyen näihin kirjaan tai teksteihin. Ja, no, mitä mä niitä voisin tuolla tuomitsemaan, koska en ole lukenut kirjaa jo tosissaan, niin jota oikeasti hieman silleen häpeinen sanon kuitenkin, että mä en ole lukenut, mutta mä tykkään elokuvasta. Ja näistä kaikista elokuvista tykkää ylipäätänsä. Ja ensimmäisen elokuvan hienous on just se, että se niinku alustaa kaiken meille. Esittää meille hahmot ja tosissaan nämä näyttelijäkaartit näissä elokuvissa on oikeasti massiivista nimiä, nimilistaa oikeasti kun lähtee laatimaan, mutta nimiä kuten Elijah Wood, Jerry McKellen, Ian Holm, Viggo Mortensen, Liv Tyler, Sean Astin, Sean Bean, I Die Every Day, ja sitten Jonathan Rhys-Davies, Orlando Bloom, Dominic Monaghan, ja sitten Billy Boyd, ja Kate Blanchett on tässä mukana, ja John Noble on kuninkaan palossa mukana, siinä on muuten mielenkiintoinen hahmo, mä olen, this guy is insane. Mukana muun muassa on toi, mä muistan, että musta on Titanic-elokuvassa se kapteenin näyttelijä, mä en muista nimeä tällä hetkellä ollenkaan niin tarkkaan. Mut sit siinä on tässä mukana myös on, tää on oikeesti niin pullo oikeesti niin iso nimiä, mutta ehkä sanotaan kakkososan kohdalla tulee mun ehdoton suosikkosarjasta. Ja tähän ensimmäiseen leffaan, kun lähtee vertailemaan tiettyjä asioita, mistä mä tykkään, on just se, että miten niin kuin oikeasti Jackson luottavasti on lähtenyt tekemään elokuvan, niin kuin elokuvan alustusta semmoiseen muotoon, että tästä oikeasti voi tulla jotakin tosi isoa. Ja mä muistan, kun tää juliste oli niin, tää juliste oikeasti tästä leffasta on jotakin semmoista, niin kuin this really scream epic, I mean guys, this is a huge movie. Ja mun lempparikohtauksessa, jos näistä leffoista pitäisi puhua, niin tässä ensimmäisessä leffassa on ehdottomasti tämä Balrogin kohtaaminen siellä, mä en muista mikä se on se, se paikka, mihin ne menee. Ja sitten mä tykkään myöskin, no eikä se taitaa olla semmoinen niin sanottu tunnetuin kohta, koska puolilta ja toisiin leffa oikeasti on semmoista pohjoisuutta aika paljon, mutta aika moni muistaa varmaan tämän kohtauksen ja tosissaan se, että you shall not pass, ja näin. Mutta nopeasti sanottuna, niin ensimmäinen elokuva on tosissaan todella upea avaus, niin kuin, mikä mä sanon, mikä se oikein sanoo, toi alustus tälle koko trilogialle. Sitten 02 ilmestyi teatteriin sitten Tarja Sormusen Herrasta kaksi tornia. Tämä oli pitkään mun lemppari tästä koko saakasta, tästä trilogiasta. Ja johtuen varmaan siitä, koska mä tykkäsin helmin syvänteen taistelukohtaisesti, se on tosi komeasti kuvattu ja siinä on hienoja tilanteita. Jokseenkin liian hienoja ainakin Legolaksen kohdalla. Mutta se on muutenkin semmoinen niin kuin elokuvana, semmoinen, joka alustaa sitten tähän viimeiseen hetkeen sitten aika lailla. Ja unohtamatta kuitenkin sanomatta, ketä tässä on muuta mukana tässä trilogiassa, niin muun muassa Christopher Lee, sekä että myöskin tässä elokuvassa esiin tullut mukaan Brad Dourif, oli mukaan kanssa tässä näin. Ja mun mielestä tässä kakkososassa oli hienoa se, että miten tässä nyt oli semmoinen tietty semmoinen, että
tässä tosissaan rakennettiin tätä hommaa niin kuin esilleen. Mut sitten se viimeistään tämä leffa muistaa aika moni siitä, että kun tässä esiteltiin Klonkku. Ja tosissaan näyttelee Kari Väänänen, Andy Serkis, joka tosissaan niin on roolissaan aivan priimaa. Siis tämä on yksi hienompia suorituksia, mitä on nähty. Liittyenkin siihen, että tämä on ensimmäisen stop motion capture-hahmo, mitä on tehty elokuvaan. Samanaikaisesti, kun sitä on kuvattu. Ja mä tykkään siitä, miten Klonkku on semmoinen hahmo, joka niin kuin, se on vähän semmoinen mielenkiintoisesti rakennettu hahmo, koska sillä on kaksi persoonaa. Me tiedetään, mikä se toinen persoona, se on just tämä Smeagol. Mutta Klonkku on niin kuin se hahmo, mikä niin kuin tavallista on se, mun tietenkin se paha puoli sitten siitä. Ja mä tykkäsin koko kakkososan aikana siitä, miten tästä hahmosta oikeasti rakennettiin tämmöistä niin kuin mahdollisimman, vähän niin kuin luotettavalla sitä kaveria oikeasti. Mutta loppupeleissä se on aika monen mulla kerran, koska se haluaa sen sormuksen itselleen Frodolta, koska you know, it's my precious. Mä en osaa sitä tehdä tällä hetkellä sitä imitaatiota, anyway. Ja mä muutenkin tykkäsin tästä kuningaskunnasta, mihin tosissaan tehtiin tämä, mihin tämä Saruman teki hyökkäyksen tämän Graham Warntham-hahmon kanssa. Ja siitä, miten tästä kuninkaasta tuli oikeasti tämmöinen niin kuin todella manipuloitu kaveri, niin kuin, ihan oikeasti niin kuin silleen, niin kuin tyyliin, ei ollut mitään asioita, mitä tekee. Ja tosissaan Helmin syväntien taistelukohtaus on aivan mahtava yksi niin kuin, tämän koko Lord of the Rings niin kuin, saagan tai Guadron, tai no, mikä nyt onkaan, jos on niin kuin kuuden osa elokuvaa sarjaa, niin anyway. Ja se on tosi hieno ja mä tykkään siitä, miten miten niin kuin oikeasti niin kuin nämä muuttuu, nämä teemat ja värin maailmakin näissä leffoissa ja muutenkin koko leffan muoto, koska ensimmäinen leffa on aika perus semmoinen tosiaan tämä alustaanko tarina, mutta siinä on mukana aika tämmöistä hyvää niin kuin seikkailumeininkiä. Kakkonen hieman sitten on tämmöistä sodan alustusta ja pohjustusta ja semmoista, niin kuin, missä voi johtautua. Eli se on semmoinen hyvin sodan alun teemainen teos. Tosissaan myös tässäkin nähdään se, että ensimmäisen osan jälkeen, kun Gandalf tosissaan putoa sinne, onko se nyt, mä en muista, mikä tosissaan paikallinen on, niin sinne alas. Ja mä en tiedä, oliko se tosissaan Frodon visio, mikä se näkee tämän kakkososan alussa. Mutta kuitenkin niin se on yksi semmoisen hienoja eeppisen aluskohtauksia, että jumalauta oikeasti Gandalf taas selvitäkin tästä näin. Ja ihan selvisi, kun sehän tulee sitten Gandalf the White tässä vaiheessa sitten. Niin. Ja siitä tosissaan sitten liipataan kuninkaan paluuseen. Ja okei, tämä on sitten se 10/10 teos. Eikä pelkästään vain pituuden takia, vaan sen takia, kuinka tässä on paljon enemmän asioita tapahtuu mun mielestä verrattuna näihin kahteen osaan. Tämä on vaan mun mielipide. Tässä tapahtuu muun muassa asioita, mitkä liittyy Marinin, jota näytteli tosissaan Billy Boyd. Tässä on Billy Boyd tosissaan, joka näyttelee sitä. Mä voisin vielä luntata, koska mä en halua, että mä sanon näin väärin näin hahmojen nimet täällä. Katsotaan Pippin, joka menee sinne tänne. Mä en nyt muista, että se missä on tää kuningaskunta. Minas Tirithin, minä tosissaan sitten Pipin viedään ja siellä tosissaan se kohtaa sen. Ei kyllä kuningasta, mutta tosissaan tämmösen. Onko se nyt tämän, tai toi vallan haltija tasolla se nimike, joo. Tätä näyttää John Noble, ja tämän hahmon nimi on Denethor, taisi olla sen hahmon nimi. Mä taas luontaan täältä sen, koska ettei siihen välistä, niin Denethor, mä näyttää John Noble. Ja tää oli semmonen hahmo, mitä niinku mä olin sille, että this guy is so much, like, he doesn't care. Se on semmoinen niin mulkkumainen hahmo, kun pitää oikeasti voi missään olla. Ja John Noble tekee loistavaa työtä tässä hahmossa. Etenkin siis se yrittää polttaa poikansa siellä roviolla, niin mä ihan oikeasti katso ensin, kun polta ketään.
He might be alive. ja mä tykkäsin siitäkin, miten tota, tässä tuodaan esille tätä Aragornin tota, noin sitä, että hänestä tulee seuraava kuningas sitten ja sitä, miten niin Gandalf ottaa kaiken nykyään niin hieman vaan rauhallisemmin niin tilanteen keskellä ja sitten tota, tosissaan me seurataan aika paljon Frodo ja Samin niin matkaa Glomkun kanssa tänne Tuomiovuorelle, missä oikeasti tulee vastaan aikamoisia niin vaaroja lisää kanssa, muun muassa sekin, että niin tyyliin oikeasti niin Glomkulla oikeasti niin niin oikeasti melkein mopo hirttää kiinni koko ajan, kun se haluaa sorruksi itselle, mutta se koettaa malttaa malttinsa sitten ja tota, koettaa sanoa myöskin Samillekin syypäät niskaan sitten liittyen niin lempasleipiin ja kaikki näin. Ja muutenkin niin kuin luottamuksen pohjalta ja sitten tota, miten niin kuin Frodo oikeasti matka-aikana tämä sormus oikeasti on vaikuttanut siihen niin kuin henkisestikin, niin kuin, että se ei, niin kuin, ei tunnu niin enää niin turvalliselta. Niin oikeasti näkee, niin miten se ottaa valle myöskin Frodosta, koska me ei tiedä, mitä Glomkulle tapahtui silloin, koska tämä leffa alussa me nähdään, mistä kaikki lähti alkuunsa, minkä takia Sméagol oikeasti kiinnostui tästä, näin, tästä sormuksesta. Plus myöskin se, että miten se niin oikeasti lähti käyntiin siitä. Ja tämäkin on hienosti tuotu, että esiteltiin tässä alkukohtauksessa oikeasti, että tämä on niin tosi erilainen fiilistä tässä leffassa oikeasti. Tässä on jotakin suurtakin tapahtumassa kaiken lisäksi, mutta tuodaan esille tämä Glomkun tarina, miten kaikki oikeasti tapahtui. Ja kakkos- ja kolmosleffa aikana näkee tosissaan tota Frodostakin, että oikeasti tämä ottaa nyt otteen tämän sormus itsestään, että hänellekin tulee niin semmoinen pakko mieleen tästä näin. Kun taas tuli myöskin Bilbo, joka tosissaan joka niin näytti sen tota, pirullisen otteen niin vasta ensimmäisen leffan aikanakin, mutta sitten myöskin jatko-osissakin. Ja ekassa osassa, kun se oikeasti kunnolla niin oli silleen, että yes, mine! Mä sanoin, damn oikeasti, this ring is a pure evil. Just one tiny little ring, and it's all about just, I want this one. Ja kolmosessa on muutenkin hienoja hetkiä, mutta etenkin mä sanon suoraan se, että vaikka mä helmisymäteestä tykkään aika paljon niin taistelukohtauksena, this scene is my favorite. Tämä koko eeppinen taisteluhetki tässä kolmosen aikana on jotain aivan upeata. Ei olisi ikinä oikeasti uskonut, että, tota, no, niin, että tämmöinen toteutetaan niin näin hienoa tekniikallakin kuitenkin. Täällä tapahtuu kaikkea tämä taistelun yhteydessä. Tulee tämmöisiä isoja sotanorsuja tulee sieltä ja Legolas on käytännössä katsoen voittamaton melkein niin tyyliin. Niin mikään oikein hän ei oikeasti osunut missään tilanteessa. Ja sitten muutenkin niin tämä koko tilanne on semmoinen, niin kuin, tämä on semmoinen niin massiivinen hetki oikeasti, että monesti oikeasti rupesin miettimään, että mikä oikeasti on tiedokolla tehty, mikä ei ole tehty tiedokolla, koska tämä on niin hyvin oikeasti mässätty yhteen. Ja sitten muutenkin se, että miten tämä koko tilanne oikeasti, tämän tilanteen keskellä oikeasti Frodo ja Sam ja Glomb tosissaan menee sitä tuomiovuorta kohti sitten viemään sitä sormusta sinne paikan päälle sitten, että sen laavaa sitten kaikki on sitten ohitte. Niin kaikki sen aikana tapahtuva sotatilanne muutenkin, niin kuin se alustus siellä sodan keskelläkin oikeasti on jotain semmoista, niin kuin mikä on, mihin moni ohjaaja varmaan tähän päivän mennessä on pyrkinyt samanlaisuuteen. Mutta mä sanon tämän suoraan, vaikka kuinka yritän tehdä samanlaista eeppistä taistelukohtausta, norsuinen, kaikkinen, örkeinen, isoinen jättiläis, niin kuin naskuleinen tai tyyliin tämmöistä niin kuin suurien niin kuin jättiläistrollien kanssa ja tämmöisten kanssa, sä et pysty samanlaiseen enää. Peter Jackson teki sen jo ja se on oikeasti mahdoton tehtävä oikeasti tässä vaiheessa, eli don't even try. No, kuitenkin Russo-veljekset teki sen ja they succeeded. Mutta joo, anyway. Mutta tosissaan niin hienosti kuitenkin tämä trilogia päättyy sitten siihen, että aika lailla niinku tota toi Jackson teki semmoisen hienon ratkaisun, että se kertoo pienissä tämmöisissä flashbackissa, että mitä tapahtuu sen jälkeen tämän tarinan. Ja mä myönnän sen, että vaikka mä nyt en normaalisti itkenyt tämän ykkösen ja kakkosen aikana, kun siinä on jotakin muutamia kohtauksia, missä niin tuli vähän surullinen fiilis. Mutta kyllä myönnän, että kuninkaan palon kohdalla, kun Frodo ja
Sam ja Pippin ja Merry joutui väistelemään toisensa, kun Frodo lähti Bilbon ja Gandalfin kanssa sitten vissiin jonnekin kaukaisuuteen Bilbon kuollessa, niin that scene really teared me up. I mean, that was like just one silent moment another. Ja mut hieman hämistelin yhtä asiaa, koska sen takia mä en Christopher Leen hahmosta puhu niin paljon tässä, koska se on ensimmäisen ja toisen leffan aikana mukana aika paljon tässä tilanteessa. Se kehittää sitä armeijaa, tämä palvelee Sarumania, niin kuin Sauronia saamaan niin kuin tämän tilanteen niin kuin käyntiin tämän yhteydessä, liittyy tähän sormukseen muutenkin ja valloittaakseen keskimaan. Niin yllättäen kolmannen elokuvan aikana se vaan katoaa, niin kuin tyyli, että mitä se tapahtui. Ei kerta sen paljon enempää kuin vaan se puukkeli kertoo, että sillä tapahtui jotakin. Mutta mä muistan kuitenkin sen extended cutissa kuitenkin näytettiin, mitä hänelle tapahtui. Ja okay, that scene is a bit dumb. Mutta anyway. Mutta mä kuitenkin pystyn kuitenkin sen ymmärtämään, että teatterissa ei kuitenkaan ihan kaikkea saa laittaa, mutta you know, there's a hashtag moment going on for so yeah. Anyway. Mut tosissaan kokonaisuutena tää Lord of the Rings -trilogia, mikä tehtiin vuonna 2001 vuonna 2003 asti, on aivan mahtava suoritus. Et niin kuin hands down one of the best trilogies of all time. Se, että Peter Jackson tosissaan sweepas kokonaisen yhden yön Oscarin aikana kaikkiaan 11 Oscaria. Rankatakseen kuitenkin, että hän saa kuitenkin vielä kaksi kummastakin aikaisemmasta, eli niin hänellä on sitten periaatteessa 13 voittoa tähän leffaan sitten. Mutta se on kuitenkin nostettava hattu, että aika monen suoritus pyyhkiä fantasia-elokuvalla pöytää niin kuin tyyliin Oscareissa. Ja samana vuonna oli muun muassa ehdokkaan tasolla toi Menneisyyden ote oli ehdolla kanssa samana vuonna, ja toi onko siinä, mä en muista mitään ehdokkaita silloin oli, koska mä voisin kyllä ihan nopeasti cheataten katsoa, koska se oli aikamoinen ilta kuitenkin muillekin leffoille olla ehdolla. 2004 Oscars tuossa. Mä voisin katsoa, että mitä täällä oli muita ehdolla niin kuin parhaaksi elokuvaksi. Koska siellä oli, missä nää on? Tiedän, mistä tää lukee nyt? Missä tää on se? Moment, sorikaan. Best Picture, niin. Jos täältä näkyy tarkemmin tätä englanninpuolisesta sitten, niin jos täältä näkyy tarkemmin tämä listaus, mitä siellä oli. Parhaan elokuvan ehdolla tosissaan oli Lord of the Rings, Kuninkaan paluu, Lost in Translation, Master and Commander, The Far Side of the World, Mystic River ja Sea Biscuit. Ja näistä mä olen itse vaan nähnyt ainoastaan Mystic Riverin, Master Commander ja Lost in Translationin, mutta vielä näkemättä Sea Biscuit, mutta kuitenkin näin kävi. Eli Peter Jackson, mies, joka teki aikoinaan skifi-komedia, missä ulkovaroiden olijat saapuu maanpinnalle tekemään ihmisestä jauhelihaa ja laittamaan niitä hampurilaisten väliin ja kaikkea muuta hauskaa splatter-hölmöillä, niin yhdessä illassa teki aikamoisen putsauksen ja se oli sitten siinä. Historian kirjat oli niin sekaisin, että kaikki on ollut sitä samanlaisen leffan kuin Lord of the Rings. Ja näin. Mutta sitten vuosia taakse eteenpäin sitten mennään vähän ja kun Peter Jackson tosissaan pienempänä poikana näki elokuvan King Kong vuosimalla 1933, niin hän sitten oli varmaan miettinyt pitkään tätä leffan tekoa, että mä haluan tehdä tämän leffan kanssa sitten uuden version siitä. Mut kun puhutaan sanasta remake tai reimagining tai the new version niin sanotusti,
Mä en koskaan tätä leffaa nähnyt remakeinä, koska mun mielestä sanoa remake on vähän semmoinen hieman romansana semmoisen klassikolla, missä tehdään uusi versio. Jos on tehty sillä tavalla, että sä pystyt kunnioittamaan lähdemateriaalia silleen, että se on sun näköinen, eikä sä tee sitä liian tarpeeksi, niin kuin, että se apinoisi liikaa sitä lähdemateriaalia, vaan että se on niin kuin sun visios kuitenkin. Ja välttämättä tai ihan välttämättä jokaisen suosikki ottaa 05 vuoden versio, jollekin saattaa olla 76, jollekin se voi olla 33, mulle ainakin. Mutta, ja mä en laske tähän kategoriaan mukaan Song of Kong ja Kong vs. niin elokuvista, kuten Skull Island tai näitä muita. Mä en oikein ole semmoinen, koska mä haluan pitää vaan nämä Kingon versiot niin erillään sieltä, koska ne on ihan omia juttuja, koska niin siellä saa olla, mitä ne saa olla, mutta... Mutta kuitenkin 05 King Kongin mä kävin katsomassa ensimmäistä kertaa itse teatterissa Järvenpään leffateatterissa, siis ensimmäistä kertaa näin sen. Mä muistan, kun mä menin sen paikan päälle, se oli ilta-aikaa, se taisi olla kello 9 aikaa se näytös. Ja siellä oli noin 3 tai 6 ihmistä mun lisäksi isossa salissa. Ja mä olin oikeasti silleen niin kuin mykistynyt, että miten täällä on niin vähän porukkaa, mutta mä veikkaan, että se taisi olla myöhäisnäytös. Se varmaan se ensi ilta taas olla varmaan vähän myöhemmin, mutta anyway. Ja mä ajattelin, että mä haluan nähdä tämän kuitenkin, koska heitä on King Kong-leffa, Peter Jackson ohjaa sen, ja tässä on miettömän mielenkiintoisen niminäyttelijöitä mukana ja näin, mutta se, kun mä en noihin aikoihin ollut fokusoitunut oikein leffojen kestoaikaan, että mä olin silleen, että mä menen katsoa leffan, ei väliä mitään pitkään, mutta voi sanoa, että mä tarkistan nyt pituudekin, että se on sen arvoinen pituus. Joudun siis sanoa, että tämä klokkaa melkein, no ylitse 3 tuntia, mutta se mikä mä katsoin omaa versioon, se taas kestää noin alle 3 tuntia. Ja tämä nyt ei muistakseni sanonut episodissa kovin hurraavia pisteitä, tämä saa sitä tähtipisteitä, sai jotain 3 tähteä 5 ja... Ja mä oon nähnyt tämän leffan ainakin 4-5 kertaa mun leffa elämäni aikana, että mä en niin silleen niin koskaan tähän niin alun astuttautua liikaa, mutta mä oon tosissaan 33 vuoden mallin suuri fani, mä tykkään sitä tosi paljon ja siitä, miten se on niin semmoinen uniikki teos vielä tänäkin päivänä ja siinä huomaa, miten siihen ruvettiin tekemään jotain tosi niin erilaista Hollywood-elokuvaa, plus myöskin se, että tässä nyt kokeiltiin erilaisia tekniikkoja ja luotiin uudenlaista maailmaa ja uusi klassinen hirviö luotiin. Mutta miten nerokkaasti Jackson kuitenkin on tehnyt tämän version on siinä mielessä, että okei, se kunnioittaa alkuperäisversiota aivan helvetisti. Se oikeasti nautti tämän leffan teosta selkeästi. Mutta hän teki tähän pieniä muutoksia. Tosissaan tämä ei ole mikään remake, vaan tämä on Jacksonin visio ja sen vision mukaisesti hän teki juuri semmoisen, mikä oikeasti varmaan voi viihdyttää ihmisiä niin kuin myös kotisohvalta, mutta myöskin teatterista käsiin. Ja mä lähden vertaamaan, miten kolkumen versiot tähän, koska mun mielestä se ei oikeastaan tähän vaiheeseen, tässä vaiheessa mikään sopiva vaihe, koska se mikä tästä leffasta mulle tekee hieno kokemuksen, tämä on mun toiseksi suosikki näistä uudelleen visioista tai näistä eri versioista liittyen tähän 30 vuoden versioon. Mä 76 vuoden versio kohdalla vähän silleen niksi, että mä en ihan tavallaan tykkää siitä, se on mun suosikin, mutta se on kuitenkin nähty ja se on ihan ok. Mutta tää tosiaan tämä uusi visio sitten, minkä Jackson teki, niin tästä huomaa oikeasti se, että miten hän oikeasti miten hän tykkää oikeasti paljon tästä alkuperäisversiosta. Tämäkin tehtiin uudessa Seelannin sitä elokuvaa. Ja sitä ei tosissaan pysty huomaamaan millään tavalla, koska ainoastaan New York-kohtaukset on semmoisen, mikä saattaa hämätä, että onko tämä kuinka lähellä kuitenkaan tehty sitten noissa Hollywoodissa päin. Ei, tämäkin kuvattiin kanssa Uudessa-Seelannissa. Ja jos kiinnostaa nähdä dokumentteja liittyen tähän, niin jos omistat jonkinlaisen julkaisun tästä King Kongin elokuvasta, niin mä voin sanoa, että se on niin mielenkiintoinen dokkari oikeasti, että ei ole sekin uskonut, että oikeasti tämäkin kaikki on näitä Uudessa-Seelannissa. Muun muassa nämä viidakko-osuudet on tehty kanssa Uudessa-Seelannissa. Ja
se enempiä sanomatta kuitenkaan, niin miten Jackson tähän visioon on lähtenyt mukaan, on se, että tämä elokuva sijoittuu vuoteen 1933. Ja tässä mainitaan oikeita nimiä näyttelijöitä, muun muassa Faye Ray ja Marison Cooper mainitaan kanssa tässä näin. Ja sitten tämä Jack Blackin näyttelemä ohjaaja, eli Carl Denham, on hieman erilaisen verrattuna aikaisempaan. Se on tässä vähän semmoinen luihumpi kaveri, joka tosissaan käytännössä katsoen niin kuin haluaa päästä myöskin niin kuin vähän maailmankartalle kuin muut ohjaajat, mutta tosissaan se mitä Jack tässä, mä koetan olla varmatta lipsua tähän alkuperäiseen, mutta mä sanon kuitenkin yhden asian, mikä liittyy alkuperäiseen tähän verrattuna, niin erilleen kuvaa mua olla mahdollista. Mutta kuitenkin tämä Calden on tosissaan tässä versiossa vähän semmoinen, että hän haluaa kuitenkin olla vähän suositumpi. Ja tosissaan sitten ne pakoittain matkustaa sitten näiden ihmisten kanssa sinne Skull Islandille, missä ne tosissaan sitten kohtaa Kongin ja alkuperäiskansan ja joutuu semmoiseen mittelyyn, että ootko pois, jonka takia sitä mä tykkään 76 vuoden versiosta, koska se on niin hidastahtinen elokuva ja siellä oikeastaan tapahtuu mitään se isompaa hirveä taistelua, että Kong vaan tappelee semmoisen jättiläiskäärmen kanssa ja that's about it. No, if that's the island, you really need to have more and more threats than Kong. Ja tässä niitä tulee, tässä on V-reksiä, tässä on pitkäolaisia noita liskoja, ja tässä on jumattoman isoja ötököitä niin kuin tyyliin. Ja sitten, siis tämä on oikeasti enemmän sen parempi, mitä se 6 vuoden versio on. Tämä on vaan mun mielipide, mutta there needs to be more threats than just one kämänen käärme oikeasti vaan. Ja muutenkin tässä leffassa uudelleen katsottuna, mikä mulle tähän kolahti, oli just se, että miten niin kuin oikeasti Jackson lähti tekemään tästä niin kuin omaa visionsa senkin puolesta, että hän loi näille hahmoillekin uudet kuvat. Tosin muutama näyttelijä tässä nyt ei ihan laskeudu samalle pinta-alueelle minun kanssani. Ja okei, Naomi Watts ei kuitenkaan niistä ole yksi. Naomi Watts tekee tosi hyvää työtä näytellen tätä Andarota tässä maailman hahmossa. Naomi Watts on tosi hyvä naisnäyttelijä, hän tekee tässä roolissa tosi hyvää työtä. Ja se mitä Favory on alkuperäisessä on hieman vähän just semmoinen, joka niin kuin on tyyliin semmoinen damsel in distress, mutta vähän semmoinen myös viisaampi, mutta semmoinen, joka niin kuin tavallaan sanotaan, että hän ei itse ole rakastanut Kongiin niin sanotusti semmoisessa tunnevoimassaan, kun taas sen sitten Naomi Wattsin hahmo on entistä enemmän semmoinen, joka niin kuin välittää tästä Kongista pelkästään sen takia, koska se näkee siinä jotakin, mitä muut ei näe siinä hahmossa. Mistä mennään kohdalliseen vertailuun. Ja Adrian Brody, okei, kaveribotti Oscarin pianistista, hei, tuu mukaan Kong-leffaan. Osaatko näytellä? Kinda. Mä sanon tämän suoraan, moni on sanonut tämän varmaan, mä en tiedä, onko mä ainoa, mutta hitto soikon, että Adrian Brody on tässä leffassa aivan puhtaasti vaisu. Siis tässä vetää sen roolin kyllä semmoisella, koska jotenkin musta tuntuu, että mä en ole ihan varma sanoa, kun Jackson tätä Brodylle, mutta hei, me ollaan tekemässä hirviöitä, tämä on tämmöistä, mä tehdään King Kongia, hei, voisiko näyttää vähän sille niin kuin hienommin sille, niin kuin, on silleen, että hei, mä oon hirviö leffassa, mä nautin tästä näin. Brody ei nauti selkeästi tässä roolitelosta yhtään mitenkään, niin kuin oikeasti, what happened for this guy? Niin kuin oikeasti, jos haluatte tietää Brodyn surullisen tarinan siitä, mitä tapahtui, kun hän voitti Oscarin, se katkaa Joplon What the fuck happened to Adrian Brody, koska that's a very sad story. This guy didn't go anywhere. Mutta loppupeleissä kuitenkin tähän leffaan liittyen, niin okei, tässä on hieno seikko, mä tykkään lava-asteista. Tässä on hienoja efektejä, Kongi on tosi upeasti. Kaikkea CGI-karvaa myöten, ja Andy Serkis tekee jälleen kerran loistavaa työtä tämän motion capture-osuuden takia. Tekemällä myöskin Kongista hieman eläväisemmänkin hahmon verrattuna tosissaan siihen, mikä alkuperäisessä on kuitenkin vähän semmoinen villieläin. Mutta
tämän leffan kohdalla mä sanon tämän suoraan. Tämä Kong on mun mielestä paljon autenttisempi, kiinnostavampi ja entistä semmoinen huolestuttavampi versio. Ja okei, mä tiedän, että Doug Walker ei ole tämän version hahmon fani, mutta se mitä 30 vuoden Kong on, se on villieläin, se on elänyt siinä tilanteessa ja nyt se kun se päästetään irti, se totaalisesti pääsee irti ja käytännössä katsoen ei pysy aloillaan. Mutta kun tämän version Kong, mä en tykkää sanoa sanaa King, koska se tulee vasta siinä vaiheessa, kun sitä sanotaan sen nimellä. Niin tämän version Kong on enempi semmoinen, kuin mä sanoisin suoraan, se on semmoinen, niin kuin, joka balansoi tämmöisen hienojen hetkien tilanteessa, että se ymmärtää huumorin. Okei. Okay. Ja se myöskin se, että hän oikeasti haluaa pitää huolta tästä Andaro-hahmosta. Myös siinäkin valossa oikeasti, että no, mä en oikein sanonut niille mitään romantiikkaa synny, koska you know that's not very species. Mutta mä tykkään kuitenkin siitä, miten tästä Kongista ja tehdä tässä verrassa semmoista, joka on niin vaan terrorisoi sen takia, koska se on iso gorilla, vaan se on käytännössä katsoen tuotu pois omasta kotimaastaan tämmöiselle alueelle, mikä oikeasti on hänen silmissä niin kuin oikeasti tämmöinen niin kuin ei yhtään se miltävämpi paikka kuin omaa varmaan saaressakaan niin kuin uhkiensa takia, mutta silti kuitenkin tämä versio oikeasti pystyy niin kuin tavallaan suojautumaan itseltään, mutta se, että miten Andaro näkee tämän hahmona, tämän Kongin, niin se tekee sitä paljon inhimillisemmän, mutta myöskin semmoisen humanisemman muutenkin, että se osaa suojautua itsestään näistä. Ja mä ymmärrän syyn toki, minkä takia Jackson halusi tehdä sen, koska tämän leffan, koska se ei halunnut tehdä Kongista semmoista hirveytä, mikä on niin tyyliin Godzilla tai joku muu tämmöinen iso hirveellisko, jossa on tämmöisessä kauhuleffoissa on tai tämmöisessä on mukana. Koska nyt oikeasti huomaa sen, että minkä takia mulle tämäkin on parempi versio koska Kongista, koska et niin kuin esimerkkinä just ne hetket, missä oikeasti Kong ja Andaro tosissaan viettää aikaansa niin kuin siellä New Yorkin sisällä kaiken niin kuin tämän kaauksen kesken jälkeen. Ja se kohtaus, missä ne kiipeä sinne Empire State Buildingin rakennukseen, sinne korkeuteen, niin se on jotenkin niin hienommin käsitelty kohtaus. Ja verrattuna siihen alkuperäiseen, kaikki tietää se, että se tehtiinkin sen takia, koska, you know, I like this girl. She's fine. She screams, but she's fine. Mutta mä tykkään kuitenkin, miten tässä niin kuin se on silleen, että se Kongi on semmoinen, niin kuin, että mä oon villinä sen takia, koska mä oon villinä. I'm gorilla. I like bananas. Mä oon niin kuin, se on niin nauttinut sitä ajastaan siellä saarella kuitenkin. Ja jos täällä on jumaluudella kuin jumala, totta kai. Ja se on se vähän semmoinen, mä en tiedä oikeasti mistä tämä valkoisen naisen uhrilaihe homma on tullut sinne, mutta it's a thing. Mutta mä tykkään siitä, miten se on se yksi kohtaus, missä no se saarella ja Andaro pyrkii niin kuin taas hakemaan huomiota niin kuin Kongin kohdalla. Mutta Kong ei välitä siitä, mutta se vaan katsoo kaukaisuutta niin kuin tyyliin. Chill mood, man. Niin kuin, I like this version a lot. Ja ei mulla muuta sanottavaa tästä Kongista. Sitä on oikeasti tosi hieno elokuva. Mun pisteytys tähän oli tosiaan 8.010, eli mä en pysty antamaan tälle täysiä pisteitä, koska muutamat valinnat täyttelijä kohdalla, mutta tämä on äärimmäisen parempi verrattuna siihen, mitä 76 vuoden versio on. Tosiaan mä tiedän henkilöä, joka tykkää tästä 76 vuoden versioista, mutta mä enemmän tykkään siitä, mitä tässä oikeasti käsiteltiin asioita, mitä myös 30 vuoden versiossa kanssa käsiteltiin, mutta hieman silleen paremmassa valossa kuitenkin. Mutta tää on tämmöstä. Meillä on makoeroja kaikille, mutta mä tykkään tästä versiosta aika paljon. Kuitenkin. Elikkä seuraavan kerran, kun viette jonkun omasta maasta pois, niin kattokaa, että se käyttäytyy hyvin. Anyway. That's a bad joke. Mut sitten tosissaan vuosia vierähtää ja Jackson ei tehnyt mitään elokuvaa ennen sitä, kunnes sitten hän
päätti ottaa käsittelyyn tämmöisen kirjaan perustuvan elokuvan, joka nimi oli Oma taivas, eli Lovely Bones. Mä itse näin Lovely Bonesin, mä taisin nähdä tämän, oliko nyt sitten vissiin DVD:tä varmaan sitten vähän myöhemmin, ja mä luin tämän kirjan kuitenkin ennen sitä itse elokuvaa sitten, ja mä muistan lukeneen tämän kirjan joskus silloin kauan aikaa, kun mä tykkäsin lukea kirjaa oikeasti kunnolla. Mä en viime aikoina lukenut mitään kirjaa, koska oikeasti ei mulla aikaa riittänyt siihen, tai mä tein jotain muuta. Niin Oma taivas, eli Lovely Bones kertoo tämmöisestä tytöstä nimeltä Susie Salmon, joka on päälle 16-vuotias, tai se on iältä vaikka 14, taas 14 joo. Ja hänen elämänsä tulee pieni särö, vaikka niinku perheen kanssa meni ihan kohtuu hyvin kuitenkin silleen, niin ja tää on aika pieni spoileriheitto, mutta kuitenkin se, että mihin tää leffa sitten etentyy siitä, on silleen käy, että Susie tosissaan sitten murhataan, kautta, no, tehdään vähän tuhmia hänellekin, niin kuin silleen niin kuin vähän pakottavassa mielessä, mä vitsin sanoa sitä sanaa tässä, koska se on hyvin, hyvin ruma sana mun kielellä, mä en tykkää sitä ollenkaan. Niin hänet murhataan tosissaan sitten hänen naapurinsa toimesta, jota näyttelee Stanley Tucci. Ja sitten läpi leffan ajan sitten Susi niin kuin käytännössä katsoen haluaa, että tälle mielletään kosto tai sitten jotain ihan muuta siltä väliltä. Eli onko mielessä kosto vai sitten jonkinlainen, että annetaanko tämän tilanteen kuitenkin vähän rauhoittua, plus muun muassakin, että annetaan niin kuin surun oikeasti olla läsnä ja se unohtuu sitä siitä pikkuhiljaa. Ja myöhemmin tapahtuu asioita, mikä oikeasti sitten niin kuin helpottaa varmaan itseäänkin. Eli kaikkinensa, kun mitä tässä tapahtuu tässä leffassa, niin tämä sijoittuu 70-luvulle, tämä elokuva on muistaa 73 tai mitä taas olla. Niin tämä tosissaan tämä Suussilman leffa alussa murhataan, ja se tosissaan suorittaa sen naapuri George Harvey, jota tosissaan näyttelee Stanley Tucci täydellisesti. Ja läpi tämän leffan tosissaan Suussi joutuu tämmöiseen välitilaan ennen taivasta ja maata, niin kuin tyyli, että se, kun näkee kaikkia asioita, niin kuin sille, että niin kuin hän näkee maailmaa, mutta me ei nähdä häntä sitten missään tilanteessa. Ja tämä on niin vähän semmoinen hyvin semmoinen sekavasti kerrottava juoni, mutta sanotaan näin suoraan kuitenkin, mitä se tapahtuu, on se, että miten tämä Susie hahmo tosissaan niin kuin, ohjailee niin kuin ihmisiä, kuten isänsä sieltä ulkopuolelta ja sitten myöskin niin kuin hänen siskonsakin huomaa tiettyjä asioita liittyen häneen. Ja tämä on vähän just tämmöinen elokuva, joka niin kuin hieman hakee semmoista niin kuin hyväksyntää tavallaan katsojalta siihen tilanteeseen, että mikä on oikeasti tässä asiassa oikein tehtävä, vaikka kuitenkin tämä on aika fantasiapohjainen teos. Ja mun suosikki tilanteita tästä leffasta on tosissaan Saoirse Ronan, joka tekee loistavan roolisuorituksen Susina. Unohtamatta kuitenkaan Susan Sarandon, joka tekee tämän isoäidin roolissa, joka kuuluu tähän perheeseen, niin sekin on yksi ensiluokkaisia hienoja roolisuorituksia. Harmitteisen Oscar-ehdokkuutta, mutta ei niin kuin hei. Ja Susin isä näytteli Mark Wahlberg, mikä oli semmoinen viime hetken lisäys, koska Ryan Gosling oli sitä mieltä, että mä lähdetään leffaan mukaan. Niin Wahlberg otettiin mukaan, ja mun mielestä Wahlberg teki ihan decent jobin tähän näin. Ja äiti näyttelee Rachel Weisz. Mutta palatakseni tosissaan Stanley Tucciin, mä muistan, kun mä luin tätä kirjaa ensimmäistä kertaa, ja se tulee se hetki, kun Susie menee tämän Harvey-miehen kanssa tosissaan sitten sinne okei, mä sanon George. Mä en halua sanoa Harvey, koska tämä menee liian lähelle tiettyä tilannetta. Eli menee tänne pellon kupeeseen, minne sinne pellon sisällä on rakennettu semmoinen niin sanottu kerhotalo. Ja tämä George tosissaan on kiinnostunut sitten tästä Susie Salmonista niin kuin hyvin ilkeällä tavalla. Ja sitten tosissaan tilanne, mihin tämä leffa sitten päätyy, niin sitä tilannetta on se, että meille todistetaan se, että Susi pääsee sieltä pakoon, mutta toisin käykin, koska hän on kuollut sinne sitten. Ja George sitten kuoppasi sen koko setin sinne sitten hiekan pohjalle, eikä sitten päästy millään tavalla niin kuin Susista pois sieltä.
No katsoin se, koska hän mursi sinne sitten. Ja tosin Sussin ruumissa ei ole kuitenkaan siellä, mutta mä en kuitenkaan spoilaa, että minne se joutui. Ja se, mikä tästä leffasta tekee niin mielenkiintoisen kaikkinaisesti keskellä, mitä Sussi tarkkailee tilannetta täältä taivaan toiselta puolelta ennen taivaaseen sisäänpääsyä, on miten tämä leffa loppuokissa rakentaa semmoisia paljastuksia, mikä oikeasti on semmoisia, että hyi helvetti oikeasti. Mä olisin, että man, this guy is mean evil guy. And why? We don't know anyway how he's this evil. Ja puhutaan tosissaan tästä Stanley Tucci näyttelemästä naapurista George Harveysta. Ja verrattuna siihen, mitä mä tätä uudestaan, mä katson tämän toista kertaa pitkästä aikaa, mä en ole ennen katsonut tätä pitkään aikaa, mä muistan tietoa asioita tästä leffasta, mutta sen mä tosissaan muistan, miten Stanley Tucci tekee tässä aivan äärettömän, iljettävän, sadistisen, hullun ja sairaan roolin oikeastaan, mitä mä oon pitkään aikaa nähnyt keneltäkään. Ja se, että kun Stanley Tucci tietää, että se tekee aika paljon komediaa ja muutamia kevyitä pikkurooleja ja tämmöisiä, mutta tämä on oikeasti ehkä hänen uransa definitiivisesti todella karu rooli oikeasti. Siis kaikki ne semmoiset niin kuin pedaarin viikiset ja tukkaleikot on semmoisen tyyliin, niin kuin, että se so nasty and slimy and so iki ja lasit, semmoiset jumalattomat semmoiset niin kuin kärpäslasit oikeasti, mikä niin kuin oikeasti tuo esille sen ilmiö, niin kuin, että I'm really nasty guy. Candies, look it, ja sitten niin kuin tyyli, miten se pukeutuu, miten se puhuu, ja nasty guy. Mutta tosissaan leffan loppupäässä oikeasti rupeaa paljastumaan asioita tästä tyypistä, mikä oikeasti niin kuin veti munkin kohdalla silleen, että this guy is so evil oikeasti. Mutta ei tyyli niin kuin silleen, että se hukuttaa korjanpentua tai räkää kissoja, vaan oikeasti this guy was so mean. This was so mean guy. Mutta muuten tämä leffa on vähän semmoinen pikkusen pientä pomppua siellä täällä tiettyjen tarinoiden kohdalla, niin kuin haamojen kohdalla kanssa silleen, että ei lähde silleen niin kuin kiitämään semmoisen niin kuin johtotähteen asti tämä leffa, mutta sillä kuitenkin tasapainottelee silleen, että it's a good movie in a good way sometimes. Mutta muutoin tämä on tosi hienosti, että elokuvaa hyvin paljon muistetaan Heavenly Creatures ja fantasia-teeman kautta, mutta myöskin niin kuin silleen, että miten Jackson oikeasti on lähtenyt tekemään tämmöistä tarinaa kirjasta, mikä on käytännössä mahdoton oikeasti tehdä, koska kun itsekin tämän kirjan luin, niin how can he do this movie? This into a movie, mutta se kuitenkin suoriutuu siitä ja lopputulos on täydellinen teos. Ja näin. Mut sitten, kun Guillermo del Toro mielessä olla seuraava tekemään Hobbit-elokuvia, ja hän taisi olla perheinen, olisi noin kuutisen kuukautta taisi olla uudessa suunnitelmassa tätä projektia, niin siitä ei tullut oikeastaan mitään, niin sitten Peter Jackson päätti, että no, mä voin tehdä sitten tämän. Ja tavallisesti mä haluaisin puhua tästä sarjasta, tästä trilogiastakin paljon, mutta mä tässä sanon sun suoraan, että Hobbitit on kevyehkö versio Lord of the Ringsistä, mutta on siinä kuitenkin hyviä asioita. Mä en osaa sanoa tätä sinne niin suoraan, mutta mun mielestä Hobbitit olisi voinut ehkä jättää tekemättä. Ei siis sillä, että olisi ollut hyvä asia tätä tekemättä, mutta ei siis, jos oikeasti kun halusi nähdä tämän Hobbit-sarjan uudestaan, niin lisää Rotterings maailmaa, niin hyvä, että ne tehtiin, mutta oman maan mukaisesti, kun mä näitä katsoin, niin nämä on ihan hyviä teoksia. Näistä mulla ei ole sillä mitään liian negatiivista sanottavaa, mutta sanotaan näin suoraan, että nämä on tämmöisiä elokuvia, jotka niin kuin, en tiedä mikä mulla on tässä sille itseni hieman sille mättää näissä sarjoissa, mutta näissä on hyviä asioita. Martin Freeman on tosi täydellinen valinta Bilbon rooliin. Oli myös hieno nähdä Ian McKellen tässä Gandalfin roolissa. Ja muun muassa tykkäsin siitä, miten nämä muut kääpiohahmot on luodut tähän mukaan kanssa. Muun muassa sieltä maailma taas vähän avautuu meille uusine asioineen kaikkineen. Mutta ehkä eniten, mikä mulla itse tässä
uudestaan katsottuna on vähän erikoista, että nämä kaikki yritti olla samanlaisia kuin Lord of the Rings alkupäässä, sillä niin kuin oman maan mukaisesti. Mutta mä en niin sanoa silleen niin kuin dislikea näitä liikaa, mutta suoraan sanottuna se, mikä näissä mulla itsellä hieman mätti, oli se, että no ei tosissaan vähän liian kevyitä, näissä ei ollut semmoista kovin raakaa tilannetta, mutta silti kuitenkin tässä tuli mukana asioita, mitkä niinku tavallaan piristi tätä leffaa, tätä kolme leffaa sarjaa mullekin niinku tyyliin, että tässä oli mukana tietenkin Serkistä klonkkuna jälleen kerran, mikä oli hieno valinta taas jälleen kerran, ja tosiaan häntä vaan nähtiin muistakseni, oliko se nytten kakkos- vai kolmososan kohdalla. Tässä oli ihan kohtuu hyvää suurtaistelu kuitenkin leffan loppupäässä tuossa kolmannessa osassa, vähän niin kuin Kuninkaan palus, of course, mutta mä en tiedä oikeasti mikä mua tässä silleen niin kuin lähti mättään loppupeleissä, mutta mä olin varmaan vähän silleen, että is this necessary to have a Hobbit movie? Koska, I don't know, just, they're okay movies, mutta hieman liian samanlaisen tuntuisia. Että niin kuin päätetään eeppisen taistelun, mikä mun mielestä on ihan ymmärrettävää, mutta I'm sorry, Return of the King did it better. Jotenka ei mulla muuta. Mutta sitten viimeisin Peter Jacksonin osuus, minkä tosissaan tähän otan esille, tämän hänen ohjauksestaan. Tämä on dokumentti. Ja mä katson tämän dokumentin vuokrata tuolta Blockbusterin kautta ja mä olin alkupäässä silleen vähän, että en mä välttämättä halua katsoa, tää on tämmöstä tylsää vanha joukka jorinaa ja kertoo sotakokemuksesta ja bla bla bla, onkohan tää niin hyvää bla bla. No ei mä kuitenkaan tolle ajatellut, mä olen vaan siinä, että onko tää nyt silleen niinku kastu, koska ei tää oikein mitään kovin, jos sä kehuja mun tuttuvien kavereiden kautta sanonut Facebookissakaan, mutta mä tykkäsin tästä tosi paljon, tää oli yllättävän mielenkiintoinen, tää kertoo siis siitä, miten tässä kerrotaan, miten ensimmäisen maailmansodan aikana kerrotaan, niin kuin, että miten sinne mennään sinne paikan päälle sinne sotatantereille ja miten siellä tosissaan tullaan niin kuin sotilaan rooleihin sitten. Ja tämä on enemmän tarina siitä, miten millaista on olla sotilaan ensimmäisessä maailmansodassa. Niin kuin tyyliin, mitä vertaa silleen, niin kuin toisen maailmansotaan ja jene, niin ensimmäinen maailmansota oikeastaan tuntui hieman karummalta verrattuna siihen, mitä niin kuin tämä varmaan nämä seuraavaksi on tullut vastaan olemaan. Niin kuin tyyli, että niin kertoi, miten jos tyyli sinappikaasu rupesi tulemaan niin niiden alueelle, niin ainoa tapa, mitä ne voi peittää niin tavallaan tilanteen itsessään, niin on käytännössä katsoen kuusta semmoiseen rättiin ja laittaa tosissaan sitä niin suu eteen, että se ei vaikuta siihen itseensä. Samoin myöskin siihen, että kuinka alkupäässä kevyyttä niin se tilanne tosissaan oli lähti sen sotaan, kun ne sitten itse sodan paikalla sitten joutui kohtaan kauheanlaisia hirveyksiä niin tyyliin, että ne ei tiennyt oikeasti minkälaista oli tappaa ihminen niin tyyliin niin paikan päällä. Ja sitten myöskin se, että miten niillä oli vaikea nukkua kaikkea tämmöistä näin. Ja miten niin oli hirveätä katsoa sille niin kuin ihan raatojakin oikeasti läheltä. Ja miten millä se oikeasti oli piiloutua paikalle ja sitten miten ne söi siellä, miten ne tultu syömään siellä ja kaikkea niin kuin semmoista, mikä niin kuin oikeasti verrattuna siihen, mitä tyyli vaikka tämä Sam Mendesin elokuva 1917 käytti, niin tämä dokumentti mun mielestä tavallaan esiin entistä enemmän sen kokemuksen siitä, minkälaista oli olla sitten niin kuin näiden kaiken keskellä. Ja nyt kun sitten puhutaan tästä tämän leffan niin sanotusta väristäytymistä, mikään taas semmoisen oikea sana, missä ne, kun tämä alkaa mustavalkoisella laadulla, niin se etenee sitten siitä eteenpäin sitten tuohon semmoisen värillisempään maailmaan, missä kaikki niin kuin tuntuu eläväisemmältä, luonnollisemmalta, nämä henkilöt kulkee luonnollisemmin näissä paikoissa, näissä kuvaustilanteissa. Näihin on kyllä lisätty jotain voice-overia, joku näyttelijä lisännyt sen omaa voiceoverin sinne mukaan kanssa sitten niin slangeineen kaikkineen ja murteineen ja räjähdyksetkin on vähän semmoisia aika stock ääniä, mutta loppupeleissä kuitenkin, minkä Jackson niin dokumentin tekeminen itse tähän on luonut semmoisen, niin on semmoinen autenttinen fiilis niin liittyen tähän sotaan. Eli tämä käydään niin alkupäästä loppupäähän tämä tilanne, mikä mun mielestä on aika järkevä, että niin siirrytään leffaan tai tämän dokkarin liittyen. Ja
tässä on muutama semmoinen sotilas, joka on niin tosissaan näissä tilanteissa ollut mukana, ja nämä on niin tämmöisiä, niin tämmöisiä arkistohaastatteluja, mitkä liittyy tähän dokumenttiin mukaan. Nämä on jostain, sotilasmuseosta otettu mukaan tähän tilanteeseen. Ja se, mikä tässä oli niin valaisevan hienoa tässä dokkariyhteisössä katsoa, oli myöskin se, että miten tämä, niin kuin, näiden tarinat oikeasti hyvin yhdistetty näihin kuviin ja juttuihin, mitä tässä kerrotaan. Ja joskus saattoi kamerakin mennä tietyn sotilaan kohdalla, joka niin kertoo tätä tarinaa, mikä niin oikeasti liittyy tähän oikeaan henkilöönkin. Ja mä myöskin tykkäsin siitä tässä, miten tämä oli yksityiskohtaisesti kertoo tarina. Ja sitten kun tämä leffa oli päätöksessä ja tuli lopputekstin, niin niin Jackson tosissaan teki tämän omalle isoisälle, joka oli tässä mukana tässä ensimmäisessä maailmansodassa, ja niin tässä on myös muitakin muistelin kanssa. Ja mun mielestä oli tosissaan järkevää siinä mielessä, koska mä tykkään katsoa sotaleffoja, mutta siinä mielessä, että jos on semmoisen järkevän oloisia, että siellä ei liikaa niin glorifoida itse sotaa, vaan myös kerrotaan sitä kokemuksesta, niin kuin tyylin kaurimielisestä ja tai Platoon tai Full Metal Jacket tai tämmöistä näin, koska ne on semmoisia vähän niin kuin, jotka niin kuin on tietää, että niin ne on niin sotaleffoja sisällöltään. Tosin Kaurimetsissä kuitenkaan ei ole sota-elokuva, vaan sinne kerrotaan myös jälkeen mainingeissa, mitä tapahtui, kun tullaan takaisin Vietnamin sodasta, ja sehän vaikutti aika paljon niin tyyliin tämän Christopher Walkenin hahmoon ja muun muassa Bobby De Nironkin hahmoon kanssa silleen, että se ei ollut liian mitään niin semmoista hienoa kotiinpolta välttämättä. Ja sekin tässä dokkarin loppupäässä käydään läpi, sekin kun pojat tulee takaisin sieltä, tulee sieltä sodasta takaisin, niin ne yrittää puhua jollekin sodasta, niin nämä normat ihmiset, niin kuin hänen perheenjäsenet tai niiden ystävät tai tälleen näin, niin ne kun tietää sen, mitä siellä oli, niin nämä yrittää kertoa tosissaan sitä, että miten kauhean se oli, mutta ne ei olisi, no ei se varmaan niin kauheita ollut, mutta kun ne itse tietää, mitä Arpin oikeasti jätti ne sodan hetket sieltä, niin ne koki sen, niin tietää sen, että this was not a nice war, this was like a hell on earth, almost. Näin edespäin. Mutta ei mulla muuta. Tää oli tämmönen reissu Peter Jackson elokuviin ja sori jos mä en päässyt Hobbitista kertomaan paljon, mutta tosissaan mä katsoin nää viime vuonna uudestaan ensimmäistä kertaa, eikö tänä vuonna pitkästä aikaa, mutta mä en kuitenkaan sano mitään silleen niin kuin käteen, mitä mä olisin tykännyt tästä leffosta puhua niin paljon, koska ne on hyvin samanlaisia kuin nämä Lord of the Ringsin niin kuin alkupään elokuvat, ja ne on mun mielestä paljon ehkä 100 kertaa parempia kuin Hobbit itsessään mun mielestä. Ja näin edespäin. Mutta nyt sitten pallo teille tässä suuntaan silleen, että mikä on teidän suosikki elokuvanne niin kuin yksittäisenä elokuvana Peter Jackson elokuvissa tässä uudessa aikakaudessa Lord of the Ringsista tähän They Shall Not Grow Old elokuvaan, mikä tosissaan unohtunut antaa nimi tälle elokuvalle, mistä mä viimeksi puhuin, eli tosissaan tämän leffan nimi oli They Shall Not Grow Old. Ja mitäs muuta meillä tässä voi vielä heittää? Mä en puhunut tosissaan Tintistäkään, koska se on tosissaan Spielbergin elokuva. Jackson oli tuottamassa sitä, ja Jacksonin pitäisi tosissaan joku päivä tässä tai joku vuosi tässä ohjata se seuraava Tintti-osuus. Onko se sitä 7 kristallipalloa vai sitten Tintti kun kamaralla jompikumpi näissä on, tai sitten Red Rockhamin Aari, välttämättä sekin voi olla mahdollista, sekin se ohjataan. En puhunut myöskään Halo-projektista, kun se tosissaan sekään ei toteutunut, se on kuitenkin vielä vaan alkutekijöissään, toteutuuko se ollenkaan. Ja nopeasti tähän King Kong elokuvaan liittyen, niin hän teki tämän lisenssipelin tähän peliin liittyen, tai elokuvaan liittyen, mutta mä itse pelasin aikoinaan Pleikkari 2 ja Xboxilla aika paljon. Ja jos puhutaan parasta lisenssipeleistä, niin tää on ehdottomasti se niitä yksi parasta lisenssipelejä, mitä on tehty elokuvista. Niin kun kaikkinensa tää on teemaan sopiva. Mä tykkään siitä, miten Jackson oli tätä peliä myös tekemässä kanssa mukana. Tässä on mukana muutama näyttelijä sitä koko elokuvastakin mukana. Mutta se, että miten tässä tunnelma oikeasti vaihtelee silleen, että niin kun tää Skull Island-saarikin on saanut oman niin kun uuden ilmeensä niin kuin tähän pelin maailmaan sisältäen, plus myöskin se, että sä voit Kongillakin tässä pelata joissakin tilanteissa, mutta mun ehdoton suosikin bravuri tähän peliin oli se, että jos sulla on luoteja tai aseita käytössä, niin sä voit saada semmoisen
semmoisen niin kuin kuvastuksen tai moodin, että sä et välttämättä tiedä oikeasti, onko se luote enää tallessa ja niin edespäin. Että niin kuin siinä mielessä tosi hieno lisenssipeli. Ja ne, jotka on pelannut peliä, niin varmaan tietää oikeasti, mistä mä puhun, koska tää on tosi hieno peli. Mutta ei mulla sen kummosempia. Mä päätän tämän videon tähän näin. Pitkä video, sori jos jaksoitte katsoa tähän asti. Ei mulla muuta. Ja mä en tiedä, mikä mun seuraava aihe on sitä mun kanavalle, että mä vielä tässä mietin sitä tarkalleen, mutta kiitoksia tästä matkasta Peter Jackson elokuviin ja ei mulla sen kummoisempia. Palataan taas asiaan. Mulla on tosiaan aika tynkää tällä hetkellä, en tiedä mitä teen seuraavaksi, mutta sanotaan kuitenkin, että en ihan lähiaikana tule videoita, mutta sitten jos mä taikin keksin, niin mä lupaan ilmoittaa teille sitten joko Instagram-tarinan kautta tai sitten myös seuraavassa videossakin. Saa nähdä, mitä tapahtuu. Jotenka ei mulla muuta. Palaamme asiaan taas. Moi!